Ja se ruokapula tulee, ja vaikkei olisi sotoko, se tulee. Ei tarvita paljon Suomessa, kun tulee kovat sateet, niin viljasato on menetetty 90%. Valtiolle semmoinen velvollisuus, että ensi vuoden ja seuraavan vuodenkin siemenet valtio ostaa semmottilta viljelijöiltä, eikä mitään kikkailua siitä tarvita. Että kotimainen ruoka on hienoa, ja Lappiin kun muuttaa ihmisiä, niin hehtaarin tontti vähintään, että saa kasvimaa ja saa talveen ja koko vuoden perunat. Peruna on huippuruoka, vaikka sitä ei arvosteta, kun se on niin halpoa. Se on edelleen voimassa se, että keskuksia tehdään ja keskitetään kauheita juttuja. Asunnoita ei pitäisi kaupunkeja tehdä yhteen asuntoon, ei yhteen. Nyt maaseudulle väki, uskokaa vaan tämä. Sieltä se lähtee se ruoka ja sieltä ne lähtee ne parhaat ihmiset. Vanha viisaus pesii vanhoissa hakoissa. Niin sitä sanottiin ennen, että tuo semmoista asiaa, mutta kiitoksia ja hyvää jatkoa sinne. Juu, hei hei. Tervetuloa mukaan ohjelmaan Kansanradion parhaat. Eli tänään kuullaan Kansanradion sieltä valittuja paloja. Me haluamme sieltä niin kuin kuulla myöskin kansan äänen, ja siellähän se kuuluu. Mikä on Kansanradio? Oletko koskaan kuunnellut Kansanradiota? Kansanradio on Yleisradion vuodesta 1979 toiminut yleisön osastotyyppinen radio-ohjelma, johon kuuntelijat voivat osallistua soittamalla puhelinvastaajaan. Kansalaisten viestit käsittelevät yhteiskunnallisia epäkohtia ja arkielämän ongelmia, mutta välillä tosikoille ja veitikoille tarkoitetussa ohjelmassa kuullaan myös laulua, vitsejä ja runoja. Ohjelma on ajan saatossa hieman lyhentynyt. Taitaa kestää yksi jakso nyt 30 minuuttia suurin piirtein. Ja sen rytmi on nopeutunut muun ohjelmiston tavoin. Ja näin. Oikeastaan se, miksi nyt kuunnellaan yhdessä näitä kansan radion parhaita paloja viime ajoilta, on juurikin se, että me halutaan niin kuin vähän pysähtyä kuulemaan sitä kansan ääntä, miettimään, mitä siellä sanotaan, mikä se on se viesti. Ja tämä on mun mielestä tosi hyvä idea, että kansa voi soittaa jonnekin ja kertoa sen mielipiteensä ja että sitä soitetaan siellä radiossa sitten. Ohjelmaan tulee viikon aikana satoja puheluita, joista lähetykseen mahtuu korkeintaan parikymmentä. Olisi myös mielenkiintoista kuulla, että minkälaisia puheluja jätetään pois tästä kansanradiosta. Laittakaa kommenttia, viestiä, jos pitäisit perustaa tästä sellainen oma versio, kansakunnan radio, jonne voi sitten kansakuntalaiset soitella, joiden viestejä voidaan kuunnella ja nostella sitten esiin, jos tällaista ohjelmaa joskus jaksaisi lähteä sitten tekemään. Mutta kansanradio on nyt sen verran innoittanut minua, että haluan teidän kanssa yhdessä nyt viettää aikaa kuunnellen kansanradion parhaita. Luin tuossa teksti TV:tä äsken. Siinä puhuttiin tästä koulujen tämmöistä seksuaaliopetuksesta, että mitä sukupuolia niitä nyt kaikennäköistä sateenkaarta on ja vaikka mitä, niin ei hyvänen aika, ei niitä vielä lapsille saa semmoisia asioita ruveta. Mun mielestäni tämä tuntui ihan järkyttävältä, että siellä tytöt ja pojat käy kurkkaamassa jostain saunaovelta, onko sillä isillä munat vai ei. Kyllä tämä hämmentää lapsia, että ruvetkaa sitten vasta siellä yläluokilla jossain opettamaan jossain tai ammattikoulussa, että semmoisiakin on, että sukupuolia voi olla muutama kymmenen, että on erilaisia, että on tämä kummallista, eikö nyt. Miten ne lapset, pienet lapset, kun ne on isiä ja äitiä lapsena huutellut, nyt ruvetaan puhumaan, että juu, ne voi olla, se isi voi ollakin äiti. Koitetaan pärjätä nyt tämän isä-äitisysteemin kanssa. Kerrotaan sitten vanhempina, että tämmöisiä muitakin juttuja on, että ei kouluun. Kiitos. Joo, siinä kuultiin tällaista närkästyneen
kuuloista vanhempaa herrasmiestä. Ilmeisesti hän on tekstitelkkarista lukenut jonkun uutisen, että alakoululaisia opetetaan heille nyt myöskin tätä muun sukupuolisuutta. Eli tämä on näitä naisen ja miehen sukupuolen lisäksi on muitakin sukupuolia. Ja kyllä tämä herrasmies oli sitä mieltä, että se hämmentää lapsia. Ja onhan se myöskin erikoista, eikä tuo ehkä ihan kaikkien siihen omaan ajatteluun sovi. Että kuka sen niin kuin päätti näin, että niitä muita sukupuolia on olemassa ja niitä aletaan nyt opettamaan lapsille kouluissa. Niin en tiedä, onko vanhemmilta saatu suostumusta tähän ja niin edelleen. Vai että onko se niin takapajuista, onko se niin jotenkin syrjivää, jos ei oteta huomioon ihmisiä, jotka kokevat olevansa jotain muuta kuin mies tai nainen. Ja itse muistan koulua, joista että meille opetettiin transsukupuolisuudesta, joka oli silloin hyvin ymmärrettävä asia, tai opetettiin aika selkeästi siellä just siellä yläkoulun tai siellä yläasteen terveystiedon tunneilla. Tai olisi koulu siellä myöskin niin kuin ehkä yläasteella ensimmäisen kerran ja sitten varmaan lukiossa oli varmaan jotain jatkoa tälle. Ehkä tämä niin, seksuaalikasvatus ja muu tällainen, niin se on vähän sellainen kyseenalainen aihealue ja en ole perehtynyt siihen sen kummemmin, mutta se vähän niin kuin nousee sieltä, että no miten tätä lapsille pitäisi opettaa näitä asioita ja minkä ikäisille lapsille. Että olisi mielenkiintoista tutustua niihin materiaaleihin, mitä siellä sitten on ja että onko se kauhean soveliasta. Että tuossa itse kävin kirjastossa yksi päivä nuorten osastolla, siis siellä oli niin kuin tällainen justiinsa tarinallinen, niin kuin fiktiivinen kertomus justiinsa trans niin kuin kokemuksesta, niin kuin oli siinä heti esillä, ja sitten siinä oli ihan viereisellä hyllyllä oli tällainen seksielämää, ja en muista sen kirjan nimeä, mutta siis käytännössä se oli tähän Netflix-sarjan Sex Ed, joka on joku suosittu sarja, en tiedä tätä sarjaa, mutta tämä oli niin kuin siihen sarjaan perustuva joku tällainen kirja. En oikeastaan sitä kirjaakaan siinä alkanut tutkimaan sen enempää, mutta se oli ihan niin kuin siellä nuorten ja lasten osastolla. Ja niin vähän tuli semmoinen fiilis, että mitkäköhän kaikki kirjat tänne kuuluu niin kuin sillä seksuaalisella sisällöllä. Eli tosi seksuaalista sisältöä tosi nuorena tuputetaan meidän kulttuurissa. Ja itse koen sen tosi haitalliseksi, että itsekin olen joutunut niin hirveästi tällaista seksuaalista sisältöä nuoresta asti niin, kohtaamaan. Just miettii vaikka kaikki TV-sarjoja, elokuvia, millä tavalla meille näitä niin kuin opetetaan näitä seksuaaliasioita. Tai toki niin kuin ihmiset ottaa mallia telkkarista ja niin edespäin. Siellä on niitä Temptation Island-sarjoja ja muuta pyörii. Niin se ei anna kauhean hyvää esimerkkiä niin kuin seksuaalikäyttäytymisestä myöskään. Ja sitten justiin seksuaali jossain sex edissä. Ja siellä niin kuin korostetaan kaikki tällaisia vähemmistöjä tai siellä korostetaan vaikka niin kuin tällaista poikkeavaa käytöstä, ekshibitionismia, voyerismia ja tällaisia fetishejä ja tällaista. Niin sekin on, niin kuin, se on enemmän omituista kuin että pysyteltäisiin sellaisessa tämmöisessä niin kuin, että tavallinen ja hyvä ja normaali, en tiedä,
meneekö tässä kauhean takapojuiseksi tai sievistelyksi tai muuta, mutta sillä tavalla, että ehkä niistä perusasioista kannattaisi lähteä. Ja miksei ihmisille, lapsille, nuorille opetetaan enemmän sitä siveyttä ja pidättäytyväisyyttä. Et meilläkin nuorena tuputettiin ne e-pillerit, jotka on muuten siis kuitenkin niissä on isot riskit, niissä on vaarat nuorille naisille ylipäätänsä. Eli onko millään tavalla tietoisia näistä asioista, että miksi niitä e-pillereitä tuputetaan nuorille naisille? Siis ehkäiseekö se niitä teiniraskauksia oikeasti? Ja miksi ei opeteta pidättäytyväisyyttä, siveyttä, sitä, että niin omaa kehoa kunnioitetaan sen verran, että sitä ei tarvitse jakaa niin kaikkien kanssa. Ja jakaa sellaisella niin kuin just parisuhteen ulkopuolella. Et ennen se on kuulunut avioliittoon, seksi, ja se on ollut tietysti se on ollut sitä pimeää aikaa, että se seksi on ollut niin tabu. Ja nyt ollaan menty niin kuin täysin siitä toisesta, että seksi on tabu ja kielletty aihe, niin on alettu niin kuin puhumaan kaikesta. Ja kyllä se varmasti sekoittaa niin kuin monen ihmisen pään, koska ihmisten päät ei ole ehkä alun perinkään kauhean hyvässä kuosissa. Niin sitten vielä sitä niin kuin seksuaalista sisältöä ja sellaista poikkeavuutta siihen. Niin joku tällainen addiktio, riippuvaisuus liittyen seksiin tai pornoon, ne on varmasti todella yleisiä. Että niin, mistä johtuu? Mistä johtuu, että meillä on semmoinen pakkomielle nyt tähän? Että onko se nyt sitten kauhean hyvä? Ihan sieltä nuoresta lähtien, niin siis puhutaan niin kuin lasten gruumauksesta myös seksuaaliseen hyväksi käyttöön. Niin, että tavallaan niin kuin, että mitä siellä on siellä materiaaleissa? Toki siis on siis olemassa niitä materiaaleja, jotka nimenomaan estää sitä gruumausta. Eli tavallaan antaa lapsille myös sitä tietoutta ja työkaluja myöskin puhua, jos tapahtuu pahoja asioita heille. Niin että he tavallaan niin kuin tietää, mikä on sallittua ja mikä ei ole. Että mitkä on heidän omia niin kuin kehon osia, jotka on yksityisiä, jotka ei kuulu muiden kosketeltavaksi tai vastaavaa. Eli tällaista seksuaalikasvatusta toki on niin kuin hyvä tehdä tällaista, että se mikä suojelee lapsia, mikä suojelee nuoria ja pitää niiden niin kuin nimenomaan heidät turvassa. Mitä meille opetettiin silloin transsukupuolisuudesta, niin kuin mainitsin tuossa, että se oli tosi simppeli juttu. Tai simppeli juttu, mutta sillain, niin kuin, että se määritelmä oli silloin se, että transsukupuolisella on todella vahva se tuntemus siitä omasta kehosta, sellainen kehodysforia, eli epämiellyttävä tunne omassa kehossa nimenomaan liittyen siihen omaan sukupuoleen. Ja siksi halutaan vaihtaa sukupuolta, ja se on sellainen pitkä niin henkinen ja fyysinen prosessi. Nyt tällä hetkellä on se translaki vahvasti esillä siellä, ja siellä on niin kuin kyse siitä juridisesta sukupuolesta, eli halutaan vaihtaa se juridinen sukupuoli, ei niinkään sitä fyysistä sukupuolta. Ja tämä on enemmän palvelee niin kuin näitä muun sukupuolisia kuin transihmisiä, jotka itse ovat niin kuin vaihtavat sukupuolta toisesta toiseen. Paitsi että niin kuin nyt se trans on laajentunut siis koskemaan näitä muun sukupuolisia myöskin, jotka eivät niin sitoudu kumpaakaan sukupuoleen. Ja näin myöskin moni transihminen on niin kuin erottanut itsensä tästä koko trans-asiasta, että ei se enää edusta heitä. Että siellä on niin kuin, tavallaan se on vähän niin kuin kaapattu muun sukupuolisille tämä trans-liike. Näin olen ymmärtänyt tämän asian. Jatketaan kuuntelua. Hyvää huomenta. Tässä kun katselen Olkiluodon ydinvoimalan kolmatta yksikköä, niin taitaa olla, että 13 vuotta on mennyt rahat aivan hukkaan.
veronmaksajien rahat, kuviteltu, että siitä jotain tulee, siitä ei tule yhtään mitään. Ongelmat jatkuu ja tulevat aina jatkumaan. Eikö siihen olisi paras pamauttaa ja polttaa koko paskakasa? Hienon näköinen se on. Sehän on ihan kuin moskeija. Tulee mieleen, kun katson Hesarista tämän päivän lehdestä kuvaa, niin sehän on moskeija. Ei siinä mitään muuta. Kyllä, eli siinä saatiin kuulla Olkiluodosta suoraa palautetta, mihin meidän rahat menee. Ja sitten täällä löytyi tällainen juttu, Olkiluoto kolmonen, onko maailman kalleimpia rakennuksia? 17 kertaa viivästynyt Olkiluoto 3 on maailman 8. kallein rakennusprojekti. Täyden tehon määrä alkaa lokakuussa. Mitä tää on? Milloin tämä on kirjoitettu? Voimalan oli tarkoitus valmistua vuonna 2009. Teini-ikään ehtinyt laitos on valmis ja kaupallisen käytön tarkoitus alkaa joulukuun 2022 alkupuoliskolla. Teollisuuden voima vakuuttelee, ettei viivästyksiä enää ole tiedossa. Jaha, taisi olla kuitenkin eri mieltä tämä Kansanradion soittanut rouva. Ja joo, tämä on myös mielenkiintoinen keissi. Täytyy perehtyä varmaan vielä joskus tähän tarkemmin, mitähän kaikkea siellä on sitten pieleen mennyt, ja nythän sitä kovasti tarvittaisiin tätä ydinvoimaa. Siitäkin saadaan varmaan kohta tuossa Kansanradiossa kuulla vähän palautetta näistä tulevista sähkökatkoista. No heipä hei, se on täältä Itä-Hämeestä. Nyt on tämä sähkönsäästökampanja menossa ja siltä aloin pohtimaan, että miten siinä meikäläiselle käy, kun minäkin olen nyt säästänyt jo 7 vuotta koko eläkeajan tätä sähköä ja käyn sen just patterit takaisin 13 talven varalle, niin miten minulle käy? Tai kaikille meille, jotka säästää. Kun ei sitä saada sitä pulloa, sitä säästää. Se palautuu sinne firmaan takaisin ja mä uskon, että he tietysti myy sen eteenpäin. Mutta eipä siitä minulle tulla mitään hyvitystä. Voipi olla jopa niin, että omistajaohjausministeri myy sen sinne Unileverille. Niin onko tässä säästämisessä mitään järkeä? Mutta toisaalta, kun on ikänsä säästänyt, ei sitä oikein muutakaan ole. Kiitoksia teille tästä. Hei hei. Juu, olen tässä ihmetellyt tämän sähköhinnan vaihtelua ja tätä nousua, että on se kummallista, että jos sataa, niin sähköhinta nousee. Jos on kuivaa, niin sähköhinta nousee. Jos tulee joku pandemia, sähköhinta nousee. Jos alkaa sota, niin sähköhinta nousee. Et mikähän se olomuoto olisi, kun se pysyisi niin kuin aika lähellä stabiilina tuo sähköhinta. Että nythän on luvattu tuonne Ugandan yläosiin. Pientä raikuulla, niin noinhän se tiedä muuta kuin, että sähköhintahan nousee. Kiitos vaan sähköyhtiön välistävedosta. Terveisi Olli, moro. Kiitos vaan välistävedosta. Ja siis näin, kyllähän se pieneltä huijakselta kuulostaa, että siis sähkön hinta vaan nousee. Ja siis ei mitään säästöjä mistään tule, että me säästetään sähköä, niin sitten mitä sitten sille ylijäämälle tehdään, niin myydäänkö se sitten halvalle jonnekin muualle vai miten se menee? Näistä sähköasioista en kyllä kans sen kummemmin tiedä, en ole asiantuntija, mutta eikö siellä ollut siellä vähän aikaa sitten siellä Ylen aamutelkkarissakin joku asiantuntija puhumassa tästä, että eihän tuossa ole mitään järkeä. Kuunnellaan tässä se pätkä. Ajatus tosiaan on se, että valtio maksaa näille laitoksille siitä, että ne ei ole siellä markkinoilla käytettävissä. Ja siinä ei ole mitään järkeä. Me ei tässä vaiheessa polkaista mitään uusia laitoksia pystyyn. Et nyt on kyse siitä, että miten niitä olemassa olevaa resurssia käytetään. Ja kyllä se kaikki niin kuin kapasiteetti kannattaa sinne markkinoille antaa. Ja sillä on näiden huipputilanteiden lisäksi sillä voisi olla ratkaisevaa vaikutusta myös tähän yleiseen hintatasoon. Et puhutaan niin kuin helposti niin kuin, 10% laskusta siinä sähkön hinnasta, mitä täällä on.
Ajatus tosiaan on se, että valtio maksaa näille laitoksille siitä, että ne ei ole siellä markkinoilla käytettävissä. Ja siinä ei ole Eli tämä oli Iivo Vehviläinen, vanhempi tutkija Aalto-yliopistolta. Ja en kyllä ymmärrä sitä, että mitä se tarkoittaa, että miksi valtio maksaa näille laitoksille siitä, että siellä ei ole markkinoilla sitä sähköä. Ja miksi se sähkön hinta nousee, niin kuin kaiken sähkön hinta nousee, riippumatta siitä, että mitä sähköä se on. Mihin se niin kuin perustuu? Et kyllähän tuo nyt kuulostaa vähän sellaiselta, että onko se nyt niin, että olen itsekäs, kun en osallistu sähkön säästötalkoisiin? Johtaako tätä maata sähköyhtiöt vai hallitus? Voittaisivat nyt päättää, koska ei sähkön hinta voi olla kuin joku tsunami, jota ei voi hallita. Se ei ole luonnonvoima. Turha tässä on elinkeinoministerin valittaa, että hänenkin laskunsa on noussut 2,5-kertaiseksi. Se ei hänen tuloissaan merkitse mitään. Tällainen hallitus joutaa romukoppaan, joka ei pysty hallitsemaan tämmöistä tilannetta, että ihmiset ajetaan sähköyhtiöiden armoille. Niin, se on kyllä ihan hyvin sanottu tuo, että ihan tosi, että asiat on kyllä niin, kuin niin huonosti hoidettu, jos täällä Suomessa, jossa tätä sähköä kyllä todellakin tarvitaan kylmän talven aikana, niin ihmisillä ei ole varaa maksaa omaa sähkölaskua. Niin, no, silloin saa taas miettiä, että minkälaista tarkoituksenmukaista alasajoa tässä nyt harrastetaan. Että onko tämä niin kuin tahallista taas? No niin, hyvää huomenta. Onneksi tämmöinen unipäinen mummo pääsi virkistymään tässä juomaan hyvät kahvit. Tosi ilmasähköä piti eilen keittää semmoiset kahvit, että kylmät kahvit vielä tänä aamunakin. Niin. Eikös tämä sähkö nyt kuulu ihan Suomen kansan perusoikeuksiin? Että semmoinen laki, että Suomen tavallisilla ihmisillä ja perheillä ja kaikilla pitää olla perusoikeuksiin kuuluva sähköhinta. Markkinamiehet siitä pelleilemästä pois. Tämä nyt oli vähän unipäisen mummu, että minä nyt en tiedä menikö tämä ihan naulan kantaa, mutta tässä tämä kylmää kahvia hörpiskelen, kun tämä sähkön kanssa on niin tiukkaa ja näin laskujen kanssa, niin tähän pitää nyt jonkun puolueen puuttua, että tavalliset ihmiset maksaa tavallisen hinnan ja pelleilijät ja markkinamiehet on sitten erikseen. Kiitos. No, kyllä, siellä on taas närkästynyt soittajaa siihen liittyen, että niin kuin, eikö se ole meidän perusoikeus täällä, että no en tiedä, onko sitä sinne lakiin kirjattu, että meillä on oikeus lämpöön tai johonkin tällaiseen turvaan tai muuhun niin kuin tämmöisiin elämiseen mahdollistaviin asioihin, mutta siis soittaja ehdotti, että lisätään se sinne lakiin. Elikkä niinpä, tehkää sellaisia lakipykäliä sinne, jotka meitä peruskansalaisia hyödyttää. Että ei se saa se sähkön hinta nousta. Ja justiinsa se kyseli siellä, että no kuka tätä maata hallitsee, että sähköyhtiöt vai? Ja niinhän se on, että nämä isot yhtiöt, ne alkaa hallita kansallisvaltioita globalisaation myötä. Siis sinne suuntaan ollaan menossa. Ei ole niin kuin, se on se raha. Rahalla tätä maailmaa hallitaan, ei hallituksilla. Ihmetellyt tätä, kun sähköhinnasta toteutetaan ja pelotetaan, niin mikähän eellä tässä mennään? Mennäänkö ihmisyys eellä vai ahneus eellä? Elikkä asunnosta katkostaa virtoja vähän väliä ja annetaan tuolla pujottelurinteessä ja katuvalojen palaa. Niitä on tuolla sähkö täällä Jyväskylässäkin, niin jalkapallokentällä pidetään isoja lamppuja päällä keskellä päivää, vaikka pelataan jalkapalloa. Niin tämä on ihan älyttömäksi mennyt tämä sähkön käyttökin tässä maassa. Niin, no sekin on kyllä totta, että niin kuin ensimmäisenä ei ehkä ihan sieltä niiltä kansalaisilta sitä sähköä tarvisi niin kuin
sähköä tarvitsisi katkaista, että kyllähän sen voisi niin kuin monista muista paikoista ottaa ensin pois. Ja tavallaan, että kyllä itse olen ihmetellyt sitä, että miten noissa just marketeissa kaikissa ja näissä tämmöisissä teollisuusrakennuksissa ja muissa, niin miksi siellä näkyy aina valot päällä? Ei siellä, kaupat ei ole auki yöllä, niin miksi siellä on kaikki valot päällä? Se on jotenkin, siis mä oon ihmetyttänyt jo aikaisemmin. Ja näistä katuvaloista, kun tämä soittaja sanoi, niin itse on kyllä sitä mieltä, että katuvaloja tarvitaan tällä pimeänä aikana. Toivottavasti niitä nyt ei kuitenkaan laiteta pois päältä myöskään. Kuten ei myöskään kenenkään sähköjä. Siis mikään ei niinku toimi ilman sähköjä täällä. Ja sitten vielä niin. Siis näitä sähköisiä järjestelmiä ja sitä digi-ID:tä oikein ajetaan eteenpäin. Vaikka siinä on sitten niin paljon, siis sähköisissä järjestelmissä on paljon ongelmia muutenkin, mutta sitten tässä digi-ID:ssä on tietysti ihan omat ulottuvuutensa, jotka liittyy siihen, että sitä voidaan väärinkäyttää. Niin. Siinä on niin isot riskit. Silti näitä ajetaan eteenpäin. Eli taas keskitytään niin kuin sellaisiin lisää riskiä aiheuttaviin asioihin, kuin siihen, että edistettäisiin sitä turvaa, turvallisuutta jokaiselle kansalaiselle täällä. Ja keskitytään paljon niihin vähemmistöjen oikeuksiin. Toki vähemmistöjä on poljettu. Niin kuin aina. Ja vähemmistöjen oikeuksia niin kuin tulee korjata. Mutta ei kenenkään tavallisen ihmisen, joka ei kuulu vähemmistöön, niin ei kenenkään sellaisen kustannuksella. Ei se niin kuin tee kenestäkään vähemmän arvokasta ihmistä, jos se on tavallinen ihminen. Ei oikeastaan mun mielestä käytännössä ehkä vaan on paljon mielenkiintoisempaa, että niin kuin ihmiset, jotka on tasapainoisia henkisesti ja heillä ei ole sairauksia, he ovat terveitä, heillä on terveet ihmissuhteet, he ovat jossain vakavissa, sitoutuneissa, monogamisissa, ihan tavallisissa heterosuhteissa ja tekevät ihan normaali työtä, maksavat laskunsa ja niin edespäin. Eli niin kuin ihan tällaisia tavallisia kansalaisiakin voitaisiin arvostaa ja heidän niin kuin oikeuksia ei tarvitse väheksyä, tai niin kuin, että he on aina se jotenkin vastuus siinä vähemmistökeskustelussa. Että niin kuin, joo, no sehän näkyy siellä Amerikassa hyvin vahvasti. Toi on vaikea kysymys, toi vähemmistöjen oikeudet kysymys. Mutta joo, voidaan sanoa, että ei ole tällä enemmistölläkään ne asiat vielä kovin hyvin. Vähemmistöillä voi olla vielä huonommin, jos se on sitä sorsimista ja syrjintää ja muuta alaspoljentaa ja muita niin kuin ihmisoikeus- ja rikkomuksia kenties. Mutta sitä käytetään usein, niin kuin, sitä käytetään sellainen hyväksi, se on semmoista poliittista keplottelua. Luin sellaisen hyvän pätkän jonkun blogikirjoituksesta. Koitan muuten hakea sen tähän väliin, koska se oli kyllä ihan tosi hyvä räntti. Joo, eli siis tämä samettiorkidea tai musta orkidea, hän on tällainen henkilö, konservatiivi, traditionalisti, kansallismielinen, transsukupuolinen ja ei-hetero. Sitä hän on kirjoittanut tuohon vielä tuon, että mahdoton yhtälökö. Niin siis on kyllä niin mielissäni häntä seurannut, että hän puhuu kyllä sellaista tolkua asiaa ja hyvin mielenkiintoinen, hauska persoona samettiorkidealle, vaan terveiset täältä. Mutta hän on kirjoittanut tällaisen, kun vasemmistolainen poliitikko valehtelee silmät ja suun täyteen, eli tästä Veronika Hongan twiiteistä, jotain transfobia-juttuja näistä translaki-asioista, että siellä on niin kuin,
kuullaan tällaisia järjestöjä, jotka niin kuin hän kokee, fobiseksi, ketä kiinnostaa, oikeastaan ei. Mutta täällä oli tämä mielenkiintoinen niin kuin räntti, jonka Sametti Orkideja oli pongannut jostain. Tämä oli niin hyvä. Laventeli Veikkonen, genderkriittinen homomies, kirjoittaa omassa Honkasaloa käsittelevässä bloggauksessaan seuraavaa. Tämä oli blogikirjoitus. Vasemmistolaiset pyrkivät aina ja joka tilanteessa näyttäytymään parempina ihmisinä, jotka ovat laupiaalla tasa-arvotyöllään ja joka vieraisullaan rakentamassa parempaa maailmaa ja luhistamassa vanhaa sen tieltä. Vasemmistoaktiivien maailmankuva on monessa mielessä kuin tuuliviiri. Heidän aktivisminsa ja väitetty maailmankuvansa kääntyilee ja muovautuu aina sen mukaisesti, mikä milloinkin sattuu olemaan trendikästä ja jotenkin tapetilla, ja minkä kautta voi edistää omia poliittisia tavoitteitaan ja siten kiillottaa omaa julkisuuskuvaansa, olla kaikkein silmissä the hyvä ihminen. Vasemmistoaktiivit ovat tunnepohjaisella propagandalla lietsottavissa huutamaan minkä tahansa ihmisoikeuksia ajavan liikkeen tai ideologian nimeen, kunhan liikkeen agenda on korvamerkitty tasa-arvolla, yhdenvertaisuudella ja ihmisoikeuksilla. Siinä hötäkässä he hylkäävät kaikki aiemmat arvonsa, oliko niitä koskaan edes, ja siirtyvät täysillä mukaan uuteen huutokuoroon louskuttamaan leukojaan sen ja sen marginalisoidun ihmisryhmän oikeuksista, vaikka nuo oikeudet olisivat äärimmäisen räikeässä ristiriidassa muiden päivän selvästi heikommassa asemassa olevien ihmisryhmien oikeuksien kanssa. Transvouhotus on tästä tyylipuhtain mahdollinen esimerkki. Vasemmistoaktiivit sekä radikaalitapaukset että nämä hurskahtelevat Honkasalon kaliberin pöyristelijäpoliitikot ovat aivan yhtä itsekkäitä tekopyhiä ja omaa etua tavoittelevia ja poke pointseja keräileviä sädekehän kiillottelijoita kuin niiden ääripäätahojen edustajat, joita he väittävät kritisoivansa. Tämä on kyllä just niin naulan kantaan. Tarkoitan tällä nyt nimenomaan niitä edustajia, joita on aihettakin kritisoida samoista helmasynneistä. Pahempia jopa, koska he esittävät olevansa laupiaita hyviksiä ja hyväntekijöitä. Vasemmistoaktiivit naamioivat todelliset itsekkäät motiivinsa hurskaaseen lässytykseen ihmisoikeuksista, tasa-arvosta ja niin edelleen käsikassariksi. Näihin ihmisoikeussoteensa he valjastavat aina jonkin ihmisryhmän, joka on tai jonka väitetään olevan syrjitty, sorrettu, marginalisoitu ja vailla heille kuuluvia oikeuksia. Nykyvasemmisto paljastaa todellisen karvansa juuri siinä, miten he puhuvat niistä tahoista ja ihmisryhmistä, joiden oikeuksia he ovat aikaisemmin olleet aktiivisesti ajamassa onnistuneesti suluissaan. Vasemmisto on ollut, jos nyt ei aivan etunenässä, niin joka tapauksessa varsin näkyvästi puolustamassa homoseksuaalien oikeuksia ja ajamassa tasa-arvoisen avioliittolain ja äitiyslain ja niin edelleen toteutumista. Kun nämä toteutuivat ja homoseksuaalien oikeuksien ajamisesta tuli hiljalleen last season, se haaltui pois muodista. Tilalle tarvittiin viitekehykseksi uusi marginalisoitu ihmisryhmä, jonka asioiden ajamiseen fokusoitua ja jonka kautta päästä räkyttämään ummehtuneelle konservatiivioikeistolle heidän paskuuttaan. Mukaan lukien kuka tahansa, joka ei ole transsien poliittisten pyrkimysten kanssa samoilla linjoilla 110%. Minäpä kerron teille salaisuuden. Sinä silmänrapauksena, kun transsien asioista tulee samalla tavalla last season kuin homojen asioista on tullut, vasemmistoaktiivit droppaavat transsit ihan yhtä kylmäverisesti kuin nyt naiset ja homot ja hyppäävät päistikkaa sen uuden ihmisoikeusvouhotuksen kelkkaan, vaikka se olisi heidän nyt palvomilleen transseille vahingoksi. Eivät transsien asiat ja oikeudet vasemmistoaktiiveja oikeasti kiinnosta, piip. Jollain tavalla heikommassa asemassa oleva ihmisryhmä olisi heikko asemaisuus sitten todellista tai kuviteltua.
on vasemmistoaktiiveille aina heidän politiikkansa ajamisessa pelkkä pelinappula. Ja Musta Orkidea kommentoi aamen ja silleen. Näiden asioiden vuoksi moni homo, bi tai trans on mennyt viime vuosina takaisin kaappiin. Ei halua tulla yhdistetyksi genderismiin ja sen levittäjien ylilyönteihin, eli tähän niin kuin gender-ideologiaan, että mitä nyt siihen sitten kaikkeen liittyykään. Liittyykään tämä, että ei ole sukupuolia, biologista sukupuolen kieltämisessä ja muuta. Sen sellaista. Tuli vaan mieleen tuossa näistä sähköpäätöksistä ja tuolle, kun ne on poliitikot, niin kyllä ne on selvästi niin omia kytkyksiä näihin sähkövirmoihin ja tälle. Ne haluaa niille kaiken aikaa niin kuin lisää rahaa ja ottaa ne pois sähkön käyttäjille, eli yksityisillä ihmisillä. Annetaan niin sanottuja olevina sähkön käyttövinkkejä, miten voidaan säästää ja tälleen. Se on niin kuin kaikki niin kuin tämä, ja kuitenkin niin kuin sähköyhtiöt rahastaa kaiken aikaa. Että me sysätään sähkön ja energian nousun hinnan, me sysää sen niin kuin yksityisen kuluttajan pienen ihmisen harteille. Perkele, että meidän pitäisi ruveta säästämään. Ja saunomisia pitäisi vähentää ja tämmöisiä suihkussa käyntejä. Mutta pienää kansalaiset omaa järkeen päässä ja katsotaan seuraavissa vaaleissa, ketkä meidän puolta oikein pitää. Mutta hyvää kynttiläyötä koko Suomen kansalle. Heippa! Kiitoksia tuosta kommentista. Siis todellakin ottaa koville vielä tuo siis suomalaiselle erityisesti tuo, että niin sauna, että saunakaa vähemmän. Sauna on kuulunut suomalaisten kulttuuriin aina. Sauna oli se, missä mentiin yli. Ja todellakin ihan oikeastaan tämäkin soittaja siellä, että pienen ihmisen kontolle jää nämä, että mitäs kytköksiä siellä on sähköyhtiöihin näillä. Ja mitä kaikkea siellä on, niin kuin, siis sehän menee niin kuin siihen korruptioon sitten. Tässä on ihmetellyt tätä asiaa, kun tätä, miten nämä poliitikot näitä asioita hoitaa, kun ruokajonot kasvaa koko ajan, asunnottomuus kasvaa koko ajan. Eli kurjuus kasvaa Suomessa nyt räjäysmäisesti koko ajan. Mutta jossakin pitäisi nyt muutosta saada aikaan tässä, että eihän tämä ole oikeaa rehellistä politiikkaa, että ihmisiin pitää olla tuolla ruokajonossa ja koko ajan asunnottomia on paljon tulossa. Ja kaikki on kallistunut niin älyttömästi, että kyllä nyt pitäisi politiikkoon mennä peilin ääreen ja katsoa vähän, että miten näitä hommia hoidetaan. Kiitos. Se on hauska, miten täällä, niin tämä Kansanradio on tällainen viihdeohjelmaksi ilmoitettu. Justiin puhutaan näistä, että tosikot soittaa ja veitikat soittaa. Että sinne soittaa ihmiset käytännössä läpällä tai mielensä pahoittajat. Niin kuin tällaiset mielensä pahoittajat ihmiset. Että niin kuin, että mitä te voitte kyllä tänne soittaa ja valittaa, mutta niin kuin, ottaako teitä kukaan tosissaan ja niin edespäin, mutta tosi surulliseksi tulee myös niinku joistain noista puheluista, että ihmiset on oikeasti ahdingossa siellä ja sitä ahdinkoa, niinku ymmärretäänkö sitä, kuunnellaanko sitä, tehdäänkö sille asialle mitään. Et se on kaikista ikävintä kuulla näissä. Ja niinhän sano sitten, että seuraavissa vaaleissa taas nähdään. Toivottavasti siellä taas sitten kuitenkin nähtäisi, ei menisi vaikka, tulisi niitä sähkökatkoksia just vaikka sinne ääntenlaskun aikaan. Niin kuin korruptoituneissa valtioissa yleensä tulee. Hei, nyt näitä
kun on koko syksyn ollut näitä leipäjonoja ja tämmöisiä, niin nämä ei kun lisääntyy vain. Eikä tässä nyt voisi semmoisen tehdä tempausta, ruppeisi kansa järjestämään näitä leipäjonoja tuon eduskuntatalon eteen. Niin näki siellä ympäri vuoden nämä kansanedustajat töihin tullessa, että mitenkä hyvin he on hoitaneet nämä asiat. Kansalla menee hyvin, ei muuta, hei. Hei kaikki Kansanradion kuuntelijat. Nyt kun täällä Suomessa tehdään näitä uusia lakeja aivan sarjatuotantona, suosittelen kaikkia kykeneviä ja valmiutuneita suomalaisia tutustumaan näiden lakien sisältöihin. Suosittelen aloittamaan tästä elokuun alussa voimaan tulleesta valmiuslaista ja käymään sen sisältöä läpi jo oman oikeusturvan kannalta. Valmiuslaki löytyy finlex.fi-sivulta. Kirjoita valmiuslaki 2022 hakukenttään ja paina hae. No tutustutaanpa nyt tähän valmiuslakiin. Ja siis lakitekstihän on tosi kuivaa tekstiä ja sillä sitä kuitenkin ihmisten elämästä päätetään. Toki sen täytyy olla sellainen yksiselitteistä, että mistä puhutaan, mutta sekään ei kyllä yleensä kauhean hyvin toteudu. Eli lakivalmiuslain muuttamisesta eduskunnan päätöksen mukaisesti on tehty perustuslain 73 pykälässä säädetyllä tavalla muutetaan valmiuslain bla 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 bla. Seuraavasti. Poikkeusolojen määritelmä. Poikkeusoloja tämän lain mukaan ovat Suomeen kohdistuva aseellinen tai siihen vakavuudeltaan rinnastettava hyökkäys tai sen välitön ja sen välitön jälkitilaa. Aseelliseen tai siihen vakavuudeltaan rinnastettavan hyökkäyksen uhkaa, jonka vaikutusten torjuminen vaatii tämän lain mukaisten toimivaltuuksien välitöntä käyttöönottoa. Eli huomattava hyökkäyksen uhka. Sinne on lisätty hyökkäyksen uhka. Voidaan ottaa valmiuslaki käyttöön. Ja valmiuslaki käytännössä oikeuttaa valtion tekemään ihan mitä tahansa tyyliin. Niin kuin ottamaan kaiken omaisuuden ihmiseltä pois, pakottamaan töihin ja niin edespäin ja niin edespäin. Väestön toimeentulon tai maan talouselämän perusteisiin kohdistuva erityisen vakava tapahtuma tai uhka, jonka seurauksena yhteiskunnan toimivuudelle välttämättömät toiminnat olennaisesti vaarantuvat. Ja sillä, siis joo, tarvitaanhan me sellaisia pykäliä, niin kuin, että kun tapahtuu jotakin kamalaa, niin silloin niin kuin voidaan alkaa niitä, niin kuin voidaan niin kuin kriisitilanteessa reagoida sen kriisin vaatimalla tavalla. Tai ehkä ollaan jo ennaltaehkäisty sitä kriisiä, kun ollaan arvioidu riskejä, riskiarviointia ollaan tehty ja ollaan niin kuin lisätty turvaan liittyviä asioita. Mutta miten me voidaan olla varmoja, että tällaista niin kuin valmiuslakia ei käytetä meitä vastaan kansalaisina? Miten me voidaan niin kuin varmistua siitä, että niin, valtaa pitävillä ei nouse valta niin sanotusti päähän, niin että valta turmelee. Absoluuttinen valta turmelee. Eli ei kellään ei pitäisi olla niin kuin tietynlaista valtaa. Jaha, ja sitten täällä on erityisen vakava suuronnettomuus. Jaha, mikähän semmoinen suuronnettomuus voisi olla, että voidaan ottaa tämmöinen valmiuslaki taas käyttöön. Valmiuslakihan on otettu käyttöön 2 kertaa Suomen historiassa tuossa pandemian aikana. Otettiin käytännössä niin, että saatiin esimerkiksi koulut suljettua, paikkoja suljettua, eli siis sitä ei lainsäädäntö niin kuin mahdollistanut. Ja sitten kyseltiin Marinilta, että no meinättekö ottaa vielä 3. kerran valmiuslain nyt käyttöön, niin no ei meidän tarvitse, kun me ollaan tuota meidän peruslainsäädäntöä, niin paljon niin kuin sitä joustavuutta saatu siihen, että ei meidän tarvitse, eli niin kuin käytännössä siihen lainsäädäntöä oli tehty sellaisia muutoksia, just, että no ei edes tarvitse ottaa sitä valmiuslakia käyttöön.
Jos, mutta hei, kommentoikaa sitten, niin kuin mikä tässä valmiuslaissa eniten niin huolestuttaa siellä, mitkä on ne kohdat, mitkä täältä kannattaisi nyt tsekkailla. Nyt kun te menette sinne hyllyjen väliin, niin siinä silmien korkeudella on ne kalleimmat tuotteet. Sitten kun menette ihan sinne alimmalle hyllylle, sinne lattian rajaan, melkein konttaamaan, niin sieltä löytyy ne halvimmat tuotteet, että tiedoksi vaan. Tämä oli tällainen kommentti, että köyhät kyykkyyn ja konttaamaan. Sieltä ne halvat tuotteet löytyy. Tuossa avasin tuon televisiotoosan ja siinä käy kova keskustelu, että pitäisikö ne nyt sitten oikein Alkon viinitkin saada ruokakauppoihin? Mun mielestä pitäisi. Kaupan nurkalla on sellainen liike kuin Alko, että siitä voi hakea sitten viinipullot ja vaikka vähän rankempaakin ainetta, kun ensin käy ruokaostoksilla, jos on varaa siihen viiniin. Ja toinen asia on sitten se, että apteekkia pitäisi saada kans kauppojen nurkille. Sittenhän siitä kiva sekoitus tulee. Saa kaiken näköistä aspiriinia sekoittaa siihen viiniin sitten, niin hulluja riittää kuin kadulla enemmän ja vähemmän vaan. Tulee oikein kunnon sekakäyttäjiä, että tällaista tällä kertaa. No nyt mun ystävät keksi, että minkä työpaikan huumeen käyttäjälle saa. Katsokko, se käyttää niitä huumeita ja se testaa niitä huumehuoneita. Että onko tarpeeksi hyvät olosuhteet ja onko tarpeeksi hyvät huumeet. Sitten ne voisi tietää, kato, että kannattaa ottaa kannabista ihan niin paljon ja amfetamiinia näin paljon. Ja sitten voin katsoa, kun ne käyttää paperin, niin joo, oli kaikki täällä tosi hyvin täällä huumehuoneessa, että seiniä pitäisi vähän maalata ja pitäisi vähän laittaa tätä ja Ajattele, kun se saisi palkkaa siitä vielä. Testaa huumeita ja huumehuoneita. Siinä on sille työpaikka. Että silleen. Joo, ehkä sitä täytyy vähän jotakin studiimpää kuin aspiriinia laittaa, että menee ihan siihen sekakäyttäjä hulluuteen tai miten tämä aikaisempi soittaja tuossa sanoi. Tämä jäljemmäisempi sitten, niin näistä huumeiden käyttöhuoneista, niin sekin on kyllä yksi niin ihmeellinen juttu. Eli täällä on tämä on THL:n sivuilta nytten, että huumeiden käyttöhuoneet, tämä on katsaus aiheeseen. Tiedot on poimittu Euroopan huumausaineiden ja niiden väärinkäytön seurantakeskuksen Best Practices-sivustolta. No, niillä on Best Practices-sivusto. Health and Social Responses to Drug Problems. Okei, okay. No mielenkiintoista, että niin kun nämä on sitten ideoinut tällaisen kuin huumeiden käyttöhuone. Eli näitä kutsutaan myös valvotuiksi pistotiloiksi, siis tämä niin kuin saa minussa aikaan sellaisen aivan hirveän niin kuin vastenmielisen reaktion. Niin kuin pitää kuvitella jotain tällaista oikeasti perustettaisiin. Eli valvottuja pistotiloja, joissa huumeiden käyttäjät voivat käyttää laittomia päihteitä terveydenhuollon työntekijän valvonnasta, on niin kuin aivan vastenmielistä mun mielestä. Siis millä tavalla tämä auttaa ihmisiä? Siis onko oikeasti jotain tutkimustietoa siitä, että nämä henkilöt, jotka yliannostuksia ottaa tällä, että kuolee ja vammautuu tai muuta vastaavaa, niin että niin kuin tällä pystyisi oikeasti vähentää sitä. Näitä on useissa Euroopan maissa, ne sijaitsevat alueilla, joilla huumeiden käyttö on julkisissa tiloissa tavallista. Niiden ensisijainen tavoite on vähentää kuolleisuutta ja sairastuvuutta tarjoamalla turvallisempi ympäristö huumeiden käyttöön. Tämä on niin, niin kaukana siitä mun lapsuudesta, kun meitä peloteltiin huumeiden käyttöön liittyen. Joskus siis lapsena oli tällaisia kampanjoja, että meidät vietiin jonnekin, missä niin kuin oli sellaista, niin kuin, että me saatiin nähdä vaikka minkälaista on narkkarin elämä. Ja se oli niin, kuin, niin likasta ja kaameeta ja siellä oli niin pelottavaa. Ja niin kuin, että
siis meitä peloteltiin, meitä vietiin jonnekin, niin kuin en muista enää minkälaisia kampanjoita nämä oli, mutta siis tämäkin on joku ihme ideointi, että en mä tiedä, miksi ihmeessä meitä on jouduttu altistaa tollasellekaan. Et mä en usko, että sillä on ollut mitään vaikutusta siihen, että onko mä onko musta tullut narkkari vai ei, että onko mä käynyt jossain huumeluolla pelottelujutussa lapsena. Et käytännössä taas niin kun, mitä ihmettää? Miksi ihmiset ylipäätänsä käyttää huumeita? Pitäisiköhän niin kun, enemmän siihen hyvinvointiin ja sellaiseen pistää näitä rahoja ja panostaa niin kun, siihen, että meillä yhteiskunnassa on hyvinvoivia ihmisiä täällä meidän hyvinvointiyhteiskunnassa. Niin, eikä siihen, niin kun, että no, kun ne käyttää huumeita, kun ne voi huonosti. Yleensä ihmiset käyttää päihteitä sen takia, että ne voi huonosti jollain tavoin. Ehkä ne käyttää päihteitä, niin kun, koska niillä on niin jotain kamalia traumoja. Ehkä ne käyttää päihteitä, koska niillä on niin tyhjä elämä, että niiden pitää saada sitä täyttöä siihen. Tai mistä syystä tahansa, oli se sitten niin kun henkinen, fyysinen tai vastaavaa. Niin on kyllä ihmisiä, jotka tarvii apua. Ei sitä, että heitä niin kuin edesauteta käyttämään huumeita turvallisesti. Huumeiden käyttöhuoneet kehitettiin 80-luvulla hillitsemään HIV ja AIDS nopeaa leviämistä. Joo. OK, epähygieniseen pistämiseen liittyy siis tosi paljon näitä riskejä. Ja sitten tuossa HIV AIDS niin 80-luvulla, kun se on lähtenyt leviämään, niin sitten on näitä pistohuoneita perustettu, ettei ihmiset käyttäisi likaisia neuloja ja että niitä, niin kuin, niiden huumetrippailuja seurattaisiin. Käyttötiloja vastustettiin, sillä niiden pelättiin rohkaisevan huumeiden käyttöön, viivästyttävän hoitoon hakeutumista ja lisäävän avointa huumeiden käyttöä. Nykyään tiedostetaan entistä paremmin, että käyttöhuoneet voivat vähentää huumeiden julkisesta käytöstä naapurustoille koituvia haittoja, kuten käyttövälineen jätettä. On enenevästi näyttöä siitä, että käyttöhuoneet vetävät puoleensa syrjäytyneitä ja vaikeasti tavoitettavia huumeiden käyttäjiä, jotka pistävät huumeita kaduilla ja muissa julkisissa tiloissa. Käyttöhuoneet lisäävät turvallisempaa pistämistä. Käyttöhuoneet voivat vähentää veriteitse tarttuvia tauteja. Käyttöhuoneet voivat vähentää huumeiden käyttöä ja siitä syntyvää jätettä. Miten niin käyttöhuoneet voivat vähentää huumeiden käyttöä? Siis että koska on olemassa käyttöhuoneita, niin ihmiset käyttäisivät vähemmän huumeita. Tarkoittaako tämä siis, viittaako tämä niin kuin suoraan siihen, että siis viittaa. Käyttöhuoneet voivat vähentää käyttöä julkisissa tiloissa. Eli me halutaan siirtää ne narkkarit pois sieltä, missä ne nyt on, sinne käyttöhuoneisiin. Ja näin parantaa ympäristön viihtyvyyttä ja turvallisuuden tunnetta. Eli kun ne narkkarit on pois sieltä kaduilta ja muista yleisistä tiloista, niin kun ne on siellä käyttöhuoneessa, niin siirretään se turvallisuusriski sinne käyttöhuoneisiin. Ja onnea vaan kaikille niille, jotka siellä joutuu sitten työskentelemään. Jep, tämä on vakava aihe kyllä. Siis sillain niin kuin tämä soittajakin soitti tällain vähän niin kuin sarkastisen puhelun. Et ehkä siellä taustalla on sitä närkästyneisyyttä siitä, että tällaisia ollaan perustamassa. Mutta siis huumeiden käyttö ylipäätänsä niin vakava aihe. Siis mun mielestä niin omituisia suhtautumisia tähän. Ja se, mikä itsellä on kokemus sieltä lapsuudesta, on se, että on viety sinne jonnekin mukaan johonkin lavastettuihin huumeluoliin. Ja on peloteltu. Oliko se nyt sitten niin kuin fiksua? Niin tähän kyllä ihan sama juttu, että onko tämä nyt sitten fiksua?
Kuuntelin, kun moititaan, että vanhukset valittavat. Pitäisikö heidän vain istua ja olla tyytyväisiä? Kerronpa teille, miten minun äitille kävi, kun hän ei koskaan valittanut, vaatinut tai puhunut, mitä hän tarvii. Hänellä oli 14 lasta, iso karja, maatila. Isä oli jo kuollut, lapset muutit pois kotoa heti koulun päätettyä. Ei kukaan jäänyt auttamaan äitiä, eikä hän sitä vaatinutkaan. Ennen isän kuolemaa äiti ja isä joutuu vuojeksi linnaan ja kaikki karja ja lapset jätettiin siskon, joka oli 15 vuotta hänen huolettavaksi. Eikä hänkään vaatinut kunnasta mitään eikä osannutkaan. Oltiin vielä lapsia. Kolarin kunnassa kyllä tietettiin kaikki, mutta kunnassa vain naurettiin meille, että siellä sitä juostaan ulkona, resut vaatteet päällä. No siinä on kyllä sellaista tavallaan sivustokatselijoiden niin julmuutta ja sellaista vahingoniloa, mikä ei ole kauhean kivaa. Ja muuten tämän henkilön puhelusta just tämä, että eikö saa valittaa, eikö saa vaatia, eikö saa, niin että siis no, että vaatimattomuus on joku hyve, että niin kuin, hän on kyllä siinäkin oikeassa, se on toksista positiivisuutta se, että mitään ei koskaan niin saa valittaa silloin, kun asiat on huonosti. Saa valittaa. Pitää valittaa silloin, jos asiat ei ole hyvin. Aina asiat voi tulla tosi asiallisestikin esille tai eri tavoin. Mutta valittaminen on yksi tapa. Ja niin, toki silloin voi kuulostaa sen verran ärsyttävältä, että kukaan ei niinku halua kuunnella. Mutta saa valittaa. Yes, meillä olisi vielä vaikka kuinka paljon kuunneltavaa siellä. Mutta jätetään seuraavaan kertaan taas, jos ehkä tehtäisiin lisää näitä kansan radio tai kenties jopa kansakunnan radio lähetyksiä. Kommentoi, mitä mieltä olet tuonne alas tai laita sinne peukkua ja jaa tätä videota myös sun kavereille. Niin me nähdään sitten taas seuraavassa lähetyksessä.